Anne vaan. Ja ylös, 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 tulee, tulee! Hyvä. Pidä, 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 pidä. Hyvä. Nyt kaikki. Pintake hei. Nyt oli parempi. Ja nouse. Ja nouse. Hyvä. Ja nouse. Hyvä. Nyt oli hyvä. Hyvä. Kaikki vaan. Ja ylös. Joo. Anna, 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 anna. Hyvä. Hyvä. Oi, jala. Hyvä, nyt alas. Niin, kaikki. Hyvät asennot. Anous, hyvä. Hyvä. Ja kolmas. Hyvä. Ja telinen. Hyvä. Hyvä.
Hyvin. Alas. Niin. Jaa, ylös. Hyvä. Säilytät samanlainen kova fiilis vaan. Ja tulee paino ylös. Vielä yksi sitten. Tulee ylös, paino. Hyvä. Ja nelinen. Kaikki vaan nyt loppuun saakka. Hyvä. Oi, hyvä. Hyvä. Ai, hyvä. Ja ylös työntö. Jalat rinnakkain. Ja alas. Hyvä. Oi, samatien kyykky. Oi. No niin. Hyvä.
Hyvä. Samalla tavalla. Alas. No niin, nyt te kaikki. Tule ylös, pane ylös. Hyvä, hienoa. Hyvä. Hyvä. Siniset, turmaan vihreät. Hyvä. Jos meikäs on 4-3. Pidä, pidä. Hyvä. Pidä. Hyvä. Alas. Hyvä, hienosti Saara. Pidä. Hyvä. Pidä. Hyvä. Alas. Raju veto loppuu. Pidä! Oi! Alas! Rotto! Pidä! Kakkonen. Vai tulee ylös. Joo. Ja ylös. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Hyvä. Hienosti. Ja alas. No niin, Riku, nyt. Pidä. No niin. Älä heijaa tuolla lailla. Hyvä. Niin. Asennot hyvä. Tule ylös. No niin, satanen meni rikki eka kerta. Hyvä. No, ja alas. Hyvä. Hienoa, Suvi. Hyvä. Ja nousee ja heti ylös. Hyvä. Hyvä. Alas. Ja nouse. Hyvä. Hyvä. Alas.